Terve! Eli tervetuloa tähän meidän videoon ja Mä en yhtään tiedä miten sä eksyt tän. niin, eli me ei tiedä yhtään mitä hemmettiä se tuli täällä, ei meillä ole pahalla. No okei, vitsi, varmaan kyllä kattoo tässä. Mut kumminkin, eli me ollaan suomalainen pelivideokanava. Ennen kuin sä painat sitä raksiin, niin kuuntele tää juttu loppuun. Mä oon sun sisälläs! Onko? Mä en tiedä, ei mitään. No kumminkin. Eli siis me tehdään videoita. Mulla oli vanhakin kanava, nyt mä tein uuden, koska se oli mun oma ja tää on minun yhteinen juttu. Yes. Olisi se perfect. Siis niinku me tehdään pelivideoita. Okei. Nyt mä muistan, koska mun tää video on niin tyhjä, kun sä puhut sitä editoinnista ja mun pitää ehkä niinku toikin pois. Editointi. Mutta niin, just näin, kun editointi siis haittaa, kun se vaan selkeä. Okei, se haittaa just nyt. Ja seison. Minä en seiso enää. No, eli pysytään asioissa kumminkin, että Power 5. Sori, kautta 5! Sori, jos meitä vähän hankala kuunnella, kun me ollaan niin sekopäisiä, mutta sen takia meidän nimi on Glitch Team. Oliko? Oli hyvä. Näin on hieno. Meidän nimi on Glitch Team sen takia, että sä et luultavasti saa mitään selvää siitä, mitä me hölytetään, koska Glitch. Koska tietokone glitch. Jos et tajua mitään, mitä me puhutaan, niin se on tietokoneen vika. Joo, ja muuten. Joo, mulla ei oo mikkiä vielä siis, että mä aion hankkia toki. Mut joo, mä ollaan tämmönen aloittelijakanava tällä hetkellä niinku. Joo. Et niinku, kun tää video tulee julki, niin me ei olla kuvattu varmaan yhtäkään videoa ennen tätä. koska mä laitan tän julki heti kun me ollaan kuvattu tää, jos mä osaisin, koska mä pitäisin editoida se ja exportata se ja vähän. Joo. Eli en laitakaan. Joo, mut siis mitä me pelataan? Tulee varmaan kysymys mieleen. Eikö suuri, kato mä luulin, kun me vähän niinku kuvattiin tätä ennen ja sit se aina niinku tän kolmas kerran. Mutta kun mun kone, jos joku menee hei pieleen, jos ei pitkä aikaa videoita ei täysin kukaan seuraa, niin se on koneen vika. Se on mun koneen vika. Mun kone ei kato aina munkaan ihan samaa mieltä ihan kaikista. Eli ei yhtään mistään. Blame the computer. Jos kukaan vain on tehnyt. Eli Haha! mulla on kumminkin suomalaisia. Okei, kumminkin meidän pitäisi vaan selittää. Tässä oli yksi vähän omituinen juttu. Tää peli sopii Glitch Teamille. Mä just työnsin äsken jalat sun mahan läpi. Glitch? Kato nyt, tää sun kasseen läpi. Niin mä potkasin sua naamaa. Sen läpi. Sen läpi itse asiassa, kyllä. Kyllä, siitä saa meksaa. Tämä on erittäin looginen peli kyllä. Kyllä, koska nyt kun olemme pahoillamme, koska kun me pelaamme näin nopea pelejä, meidän on pakko kommentoida siitä. Mutta siis meidän pitää jatkaa nyt puhumista tästä kanavasta. Okay. Mä oon surkea tässä. Isä se oli Power 10. Yksi pe... No, se asetuksia vielä. Ennäs mä vielä Wind. Wundi. Ei, Windi pitää olla, koska okei, mä en tiedä yhtään mitä se tekee. Okei, sinä tuulet. minä tuulen. Ai. Eli, siis jatketaan nyt siis, mitä mun piti puhua? Mä ollaan joku juttu, että mun piti puhua jotain. Niin, kumminkin. Eli siis me kuvataan paljon videoita. Mä en tiedä sanoa sen tässä videossa. Eli siis... Se on 3 minuuttia. Okei. Eli en. Nyt tärkein. Ja sellaista. Näin, tollaseksi on. Tombstone. Hyppä. Näyttä. Oh god. Ai! Ois kanttinut hypätä. Sori, jos mä sanon jotain omituista välillä, koska mä ollaan tyhmiä. That's the reason. Mä oon varma, minkä tyyppisiä videoita me tehdään. Ai! Niin, mutta siis... Kyllä me joskus jotain sopaa jotain muutakin tehdä, jos meille tulee jotain älykästä mieleen, mutta meillä ei tule. Jos tulee älykästä mieleen, niin sit saatellaan ehkä tehdä joku vlogi. Isi, mikä se on? Samataan sen joululle. Oksana. En kumminkaan. Mäkin oksana. Mennäänkö takomaan? Tako. Hei, Venä hetki, Venä. Sori, Paula. Eiku, joo, jatka vaan. Kummiko?
Ninja! Ninja! Ai. Power 50. Sori, jos tässä kuuluu jotain outoa, koska joskus se ei aloita niinku silleen, mistä joo. Kumminkin, eli mä en oo puhunut oikein mukana tästä. Eli siis, tää on meidän eka video, mä ajattelin, tehdäänkö Minecraft Let's Play? Minecraft Let's Play voisi olla niitä ekojuttuja, mitä me tehdään. Niin, mutta jos tähän puhuu liian kovaa, niin tää ääni kuulostaa niin oudolta. Ja mikkiä on niin pahana, koska tietokoneen mikki on yhtä suuri kuin ei kovin hyvä. Jos mulla on mun kännykkä liitetty tähän, mä en tiedä voi klippää. Mä hankin jonkun kunnon mikin teitä. Kansi hankkii kunnon mikki. Mikki hiiri. 3-0! Miten helvetissä on mahdollista? En tiedä sukka. Sukka. Okei, eli siis, sori, tästä tuli vähän sepavideo. Mut kumminkin. Ymmärrättekö te jotain? Te varmaan. Ei tarvii ymmärtää mitä ei mekään ymmärretä. Taas tottu teitä. Siis kumminkin. Ei kuule. Eli siis Koko mikki. on kiva. Mä heidetään tuolla. Video edit. Zero video editing. Jos et editoi tuota pois, niin mä tuun yöllä ja jotain. Mulla on ihan vitu hyvä idea. Ei paineta mitään nappia, kato. Tää peli saa päättää itse, et kumpi häviää. Se on minä. Okei, hei, nyt me voidaankin paremmin selittää, koska ei älä luuka. Okei, eli siis, meidän kanavalla on outoja pelivideoita, outoja muita videoita, lisää videoita. Tämä mun kaveri just häipyi. Eli nyt mä se pitää vähän yksin. Mun kaveri haki kännykkäänsä. Mä en tiedä yhtään mitä se tekee sillä. Toivottavasti se on mun haupikolla päähän. Ei sillä olisi ollut näkään. Eli, mitäs sitten? Vielä. Ne on kaktuksen ilmaston palustalla. Mitä muuta voi tarvita? Eli, jos. Mut siis pelivideon lisäksi meissä saatavuudestetaan. Se sanoo sitä. Mut siis tää video on siis aika lyhyt ihan vaan siitä syystä, että meidän on tosi hankala keskittyä pelaamiseen, jota me ei edes tehdä, ja puhumiseen samaan aikaan, koska vaikeus. Eli me varmaan ehkä väitetään tää ja sit kuvataan joku toinen tämmönen vähän enemmän pelityyppinen video. Mut eli kun sano moi, että mä lopetan tämän videon. Joo. Jos sä haluat tilata sitä videon tuolla, niin mitä sä? Oota.